kun kaaste siinä. Haluatko sinä sinne sisälle? Haluatko sisälle mennä? Haluatko sisälle mennä? Mitä siellä sisällä on? On. Joo, sisälläkö sinä haluaisit mennä sinne sisälle? Niin. Niin, sinne sinä haluaisit mennä. Haluatko sisälle? Herra häntä luo ja kerro kylmä, missä on koiria. Koiria, naapurin koirat siellä. Koira kahto. Hau, täti siellä. Miau, kissoja siellä on. On elämä. On. On siellä. Kylmäkin on. On kylmä. Sisällekö haluat? Niin. Miau. Täällä on tällaista, niin. On maisemassa, siellä on täti siellä jossakin kaappi ja se maisemissa raapi. On tällainen talavista ja eleganttia tämä elämän kulku tuota täältä näin näkee. Näkee, että miten maailma täällä pyörii rauhaisasti. On tehty tuota ja on siistin näköistä. Talavi on. On täällä talavi, niin. Maisemilla on talavi. On täällä tämmöstä näin. Sitä näkyy tuolta talavista. Elämä on tala. Niin. Talavi on täällä. On täällä. Täällä on temmoista ja joo. Haluatko sinä sisälle? Niin. Haluatko sisä? Niin. Sisälle. Sinä haluat sisälle? Niin. Voi voi. Sisälle. Niin. Miau. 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 Sinne mennä. Jau, sinne mennä. Mikä meinat? Niin. Jau. Ruokakupille asia. Elää tykkää ovenpieltä. Se on niin ihana se ovenpieltä. Elää tykkää, kun se on niin ihana. Voi. On se ihana se ovenpieltä. Elää tykkää sitä. Elää tykkää sitä. Elää tykkää. On se ihana se ovenpieltä. Elää tykkää. Sitä niin.